Hyvää vuorenaikaa, rakas katsoja, tervetuloa, ei mitään ravintolaruokaa, toisen kauden pariin. Minä olen Jarkko 22. Minä olen Pasi 22. Täällä ollaan taas. Täällä ollaan taas. Muun TVn toivotuin ravintola- ja ruokaohjelma heti valkopippurin, grillipippurin ja yöruokaa jälkeen. Ja varmaan myös koekeittiön jälkeenkin, mutta mitä väliä sillä on? Skill. Teitä on moni, jotka tätä kaipasitte, teitä on pari, jotka tätä tuitte. Joten voidaan heti aloittaa alkuun. Tämä jakso on omistettu nimimerkille Junton. Junton oli ystävällinen, joka meidän MuuTV-Holvi-kaupassa tuki tätä jaksoa rahalla. Sinun takiasi tämä jakso on mahdollinen. Teidän muiden takia, jotka ette antanut rahaa, ei ole mahdollista. Tehtiin erikoisjaksoa Lempäälässä. Aivan, se on totta. Lempäälän reissu jäi näkemättä, Niilo jäi näkemättä, joten ilon ilme ensi kohtaaminen odottaa vielä aikaansa. Kyllä, mutta se mitä voidaan tehdä, voidaan tuoda iloista energiaa ja hyvää pöhinää herkullisen ruoan parissa. Tämänkertainen ruokamme kulkee nimellä Pikkulau purtavaa taisi olla nimi. Meidän ruokalistamme nimet ovat tästä uupuneet, mutta sieltähän se tulee kuin jaha, tilauksesta. Ilves heittää sen lappua. Tämä on. Näin syntyy Lau pikkupurtava. Näin syntyy Lau pikkupurtavaa. Pikkupurtavaan tarvitaan reissumiestä. Putin juustoa. Mikä siinä on, että Putin, ihan kuin ihmiset ei olisi koskaan nähnyt juustoa. Mä tarkistin sen. Siinä ei ole mitään. Se on aivan samaa kamaa. Siis ihmiset tulee, mitä? Onko toi juustoa? Joo. Ei, mikä siinä on järki? Mä en ottaisi edes ilmaiseksi mitään sellaista Putin juustoa, mutta tässä on tätä. Ostermania. Ja tarvitaan 5 porkkanaa. Ja totta kai sinappimausteena tuomaan sitä makua tälleen kerran. 1, 2, 3, 4 ja se on 5. Ja jos mä tästä nopeasti vähän kuorin meille porkkanoita. Onko meidän pakko kuoria porkkanoita? Kuoritko porkkanoita himassa? Kyllä kuorina, paitsi jos mä ostan kesätorilta, koska mä olen hipsteri merihakalainen, niin mä käyn hakenemme torilta ostamassa. Mitä? Otan silleen pari kuorta pois. No tästä. Mä voin tässä samaan aikaan, kun sä kuorit, niin leikkaan näitä, mitä on tässä tulossa. Eli porkkanat reseptin alkuperäisen mukaan leikataan puoliksi. Ja pilkotaan sitten tälleen, miten sattuu, no näissä nyt tulee, no siis, no. No niin, Pasi, ensimmäisen kauden jälkeen, mitä susta on, niin, oot sä lähtenyt tämän mukavuusalueen ulkopuolelle, oot sä lähtenyt kokeilemaan näitä erilaisia ruokia? Itse asiassa oon tähän, mä oon kokeillut kehittänyt tämmösen mielenkiintoisen nuudelireseptin, mikä ei ole munaa ja nuudelia, vaan hyvä. Niin nuudelia, jauhelihaa. Okei. Okay. Jauhelia paistetaan aika pannulla, jossa. Ja heitetään sitten sen jälkeen nuudeli veteen, mikä kiehuu. Ja sitten syödään se niitä. Sulla on aika eksoottinen lähestymistapa tähän nuudeliin, jossa kiehuvaa veteen sen laitat. Yksi nuudeli. Aina pitää syödä kuormasta. Joo. Mut siis se on herkullista, se tuo sen nuudelin mausten liemin makua siihen. On. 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 Kyllä. Sulla on tosi hämmentävän hienoa tässä nuudet tässä ruuassa. Ja mä voin vaan ihalla tätä tässä. No tässä. No. Okei. Okay. Mehän kuvataan, että ei lauantaina vaan perjantaina, joten säkin olet kuulemma aika nälkäinen. Mä en ole tänä päivänä syönyt mitään, mutta se on ihan täysin tietoinen valinta, mitäs kello nyt alkaa olemaan kuvaushetkellä. Sellaista iltaa, hyvin myöhäisiltaa. Varmaan 8:30, että tässä menee vielä myöhäiseen yöhön. 8 jaksoa jumalauta taas mennään. Mutta se on tietoinen valinta, koska jos kuitenkin tulee semmoista fiilistä, että haluaa santsilautasia, niin. Ja. Lattiantä kulma arvomia. On. On. Niin on mahdollista sitten syödä tänään oikein niin, että nälkä lähtee. Siinä on vähän isompaa ja pienempää palaa. Tämä on muuten yllättävän terävä veitsi, mulla on himmassa näin terävää veitsi. Se on ihan hyvä. Mä voin sillä aikaa asetella tämän ruoan beissin eli pohjan niin sanotusti, koska meillähän on tuossa lautanen. Ja tuota niin, tähän tarvitaan ihan vaan yksi ruisleiväpala, reissumies taisi olla Niillakin. Ja tosiaan tässä tapauksessa 2 palaa, koska meitä on 2. Kyllä vaan, tätä on. Aikuisessa pidollisessa videossakin taisi olla kyllä 2 leipää, oli mutta. Kyllä. Ja okei, nythän meillä on nää tässä iloisesti leikattu, niin ruvetaan asettelemaan porkkanat tähän kyllä leivän päälle. Ja siinähän sai silleen aika reilusti. Otan kuitenkin toi tosta pois. Ota naatti pois. Aha, se lähti sinne. Ja nyt, ootko sä valmis? Suomen ennätysyritys. Tuo on vittu Kola Olli videosta. Ne loput meni vähän tonne sivuun. Noin. No se nyt meni siihen. Hyvä pleittaus. Okei, mutta tämähän näyttää aika rujolta ja tää ei voi missään nimessä olla. Otan toi kuori pois.
Tuota niin, se niin sinne. Siihen pitää sellainen kiva juustosetti laittaa päälle. Totta kai. Ja tota, juusto sit on ruuan, niin edespäin, niin kyllä me ollaan totuttu näkemään juusto tuo sen muun. Montakohan viipaletta meidän lempäälän kuningas laittaa sitä? Meillä ei nyt ole tarkkaa tilastoa tästä, mistä me voi tässä tarkistaa, mutta veikkaisin, että kyllä siihen nyt ihan saa reippaalla kädellä laittaa, koska tässä on mun petän päivän shafka. Viikasti pitkä. Laita vähän tähän, että on tällainen... Mun mielestä se on semmoinen niin garnish. Jos kasvista syöt näitä pelkkiä, niin katsoit, ne ei syö ruista kuitenkaan. Mutta tämä ei ole kasvisruokaa, koska siinä on käytetty maitoa. Kotka. Tai vegeruokaa. Vittuista, kun mä näytän no. tänne ja tiedän. Ja iloisesti mikro on pöhisemään. Laittaisin... No, tämä on hyvä mikro. Tässä ei mikään pyöri. Ne on pyörivät mikrot, ne on aivan perseistä. Pasi, paljon hän sanoisit? Minuutti vai puolitoista? Silleen, että juusto sulaa, niin... Joo. Se ei muuten tosiaan siellä pyöri. Ei. Tää on toiminut nykyään vaan tehdään täyttä paskaa. Kyllä. Ne hajoaa ne uudet mikrot, kun ne pyörii. Ne tässä ei mitään pyöriviä osia. Ruoka ehkä vähän kylmäksi, mutta tuota, niin oikein on. Odotellaan pieni hetki. Juomatauko. Saahan vitun kusinen paska kyllä. Nyt on hyvä aika, siellä rupeaa mikrossa valmistumaan pikku laun, pikku purtava. Ai, juusto on sulanut nätisti. Ai. Siinä on herkkujen herkku, siinä on Oltermanni sulanut. Ja tota, rupeaa näyttää siltä, että mä tiedän, että Tismo nyt tää maistuu, mutta Niilo mainitsi videon lopussa, että ketsuppia ja sinappia. No ketsuppia me nyt ei ollut, mutta otetaan sinappia vähän. Otetaan sinappia, siinä on kuitenkin barbecue flavor ja tässä barbecue on saman väristä. Tässä on kotisinappia. Kotisinappia. No, tässä on tällainen Aimo Turaus, joka on mun taiteellinen nimi, jos mä rupean kirjoittamaan novelleja. Mm-hmm. No niin. Eiköhän Pasi maisteta korkata tämä toisen, ei mitään ravintolaruokaa, tuotantokauden ja aloitusjakso täällä porkkana juusto. On tää kyllä hitto koko päivän pidättänyt safkankaa tän takia ja... No sitten tää on se. Tää on sitten saatanan kuuma. Onko meillä paperia? Oliko mitään paperihommia? Ei taida olla. Selvä. Syödäänkö sitten niin sanotusti lautasen reunalta? No niin, okei. No niin. On. On. No sehän maistuu jalalla porkkanalta ja ruisleivosta ja juustolta. Eihän se ole. Ja, mä oon sinänsä iloinen. No, vittu tää on kuivaa. No, ei käytä rasvaa. Eikä maitotuotteita, mutta siis... Tää on ihan järkyttävää ja kaikki tietää, joskus on tehnyt sen virheen, että on laittanut ruisleivän silleen, ettei siinä ole mitään, niin tota, levitettä päällä ja jokainen tietää, miltä se tuntuu. Laita siihen niin raat, lämpimät porkkanat ja juusto ja barbecue-sinappi on kuitenkin ihan... Se sinappi on hyvä. Niin sinappi on hyvä. Mutta... Oi. Kato nyt tätäkin. Tällainen... Ai vittu, kun se herkku palaa, just livahti siitä. On. On. Toimisin mun porkkanoita. Elikkä... No sä teit mulle tähän hampparin suoraan valmiiksi. Se toi aika. Noniin! Okei, olemme saatu... Mä oon saatu vahva makuelämys tässä vaiheessa. Me tiedetään, mitä tää on. Arvosanakierros! Annettiin me viime vuonna arvosanaa. Annettiin? No jaa. Iiris onko silloin vittu 4-5 ja vitun puuro. Totta! Ja vielä oli kasvissyöjä. No, se oli makkarapuuro. Okei. Okay. Tää oli tismalleen sitä, mitä mä odotin. Tää on just niin hirveetä, että ei voi mitenkään toimia. Kuiva ruisleipä, porkkana, joka on lämmennyt, mutta ei ole kypsynyt, sulanut juusto, sinappi pelastaa kaiken. Vahva 1-5. Ja sä mainitsit tuon porkkanan, joo se on raakaa, mutta ennen kaikkea se on myös kuivaa, joka on aivan järkyttävää, että mä en edes uskon, että porkkanasta saisi tällaista. Tää on ihan
Hirvittävää roskaa. Kiitokset reseptille kotisinapista ja juustosta, jotka tuovat lisämakua ruokaan. Mutta vahva, niin kuin säkin kollega, hyvä. Koska mulla on kollega. Sulla kerrankin on. Tää toi yksin. Yksi kautta viisi. Herranen aika. Tästä on hyvä lähteä ylöspäin. Meillä on ensi viikon luvassa sellainen resepti, joka pistää varmasti sukat pyörin jalassa niin kuin huopa tossa tehtävällä. Se onhan mummo kuin kerran liukasta. Kun pikkusen liukasta. Vähän totta. Totta. Se on siinä. Tällä aloitetaan ensi viikolla vahvempi meininki, parempi resepti. Mä olen Jarkko 22. Ja tää on, mä oon Pasi 22. Aamupala syöty, siirrytään kohta pääruokien pariin ensi viikolla. Hei hei rakkaat katsojat, me tulemme takaisin. Pa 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 p